aloitetaan toivottamaan tervetulleeksi meidän studion jäseniä. Joo. Kutsutaan vuorotellen tästä lavalle. Otetaan ensimmäisenä hallitusneuvos Päivi Kervinen TEMistä. Ja hänethän varmasti myös kaikki, tai hyvin suuri osa meistä tuntee, on ollut pitkään mukana. Saa vapaasti valita juuri sen paikan, ja on ollut, itse jotenkin näen, että olet ollut sielu ja voima monessa mielessä näissä työllistämiskysymyksissä, niin välityömarkkinoiden, sosiaalisten yritysten kuin esimerkiksi työvoiman palvelukeskusten kehittämisessä. Sitten meillä piti olla studiossa myös Evelina Pöyhönen sosiaali- ja terveysministeriöstä, mutta valitettavasti hän on sairastunut eikä ole päässyt tänne, että lähetti kovasti terveisiä ja olisi halunnut nyt uudessa neuvottelevan virkamiehen roolissaan myös täällä sitten esiintyä, mutta ei nyt päässyt paikalle. Sitten seuraavaksi me toivottaisiin tänne studioon pedagoginen rehtori Anne Suomala Keskuspuiston ammattiopistosta. Kiitos. Joo, ja Anne Suomala on sitten tosiaan ollut pitkään mukana vammaisten ja osatyökykyisten koulutusta ja työllistymismaailmassa ja erityisopetuksen kehittämisen kentällä ja on Arla-instituutissa oli rehtorina ennen yhdistymistä jopa. Sitten seuraavana lavalle pyydetään erityisasiantuntija Jarkko Huovinen Kuntaliitosta. Ja Jarkko on ollut pitkään Kuntaliitossa kehittämässä työllisyyteen liittyviä asioita siellä elinkeinoelämän puolella myös. Ja oli myös ensimmäisessä seminaarissamme silloin syksyllä esittämässä Kuntaliiton näkemystä ja puheenvuoroa sitten näihin yhteiskunnallisen ja sosiaalisen yrittäjyyden teemoihin. Sitten seuraavana ylitarkastaja Markus Ukkola TEMistä. Tervetuloa. Joo, ja osalle varmasti ainakin Markus on myös tuttu siellä Kuntaliiton viereen istuit, jossa aiemmin olit työssä, eli olet aiemmin Kuntaliiton siellä hankintayksikössä ja nyt sitten olet siirtynyt TEMiin hankintalain kehittämistehtäviin, näin olen ymmärtänyt. Eli olet nimenomaan sosiaalisten kriteereiden asiantuntija sitten se yksi niistä harvoista tässä Suomen maassa. Sitten seuraavaksi elinkeinopoliittinen asiantuntija Pekka Ristelä SAK:sta. Ja Pekan vastuualueena on työllisyys ja kestävä kasvu ja talous- ja elinkeinopolitiikka. Ja siellä muun muassa sitten tuolla SAK:ssa vastaa yritysten yhteiskuntavastuuseen ja monikansallisten yritysten teemoista, eikö vaan? Sitten seuraavaksi tutkimus- ja yhteiskuntapolitiikan yksikön päällikkö Päivi Niemilainen JHL:stä, julkisten hyvinvointialojen liitosta. Ja Päivi johtaa siellä viestintä- ja yhteiskuntasuhteiden osastoa, johon vissi kuuluu koko maailma, noin aika laajasti. Ja tutkimuksen ja yhteiskuntapolitiikan yksikkö, näitä molempia, eikö vaan? Ja JHL on ollut erityisen aktiivinen esimerkiksi tässä hoiva-avustajakeskustelussa virittelijänä ja kannanottajana myös siihen. No sitten seuraavana pyydetään tänne elinkeinopoliittinen asiantuntija Aino Närkki, sosiaalialan työnantaja- ja toimialaliitosta. Joo, ja Aino sitten on tosiaan työnantajien edustajana täällä meillä ja on ollut muun muassa palvelu 2020 ohjausryhmän jäsenenä, eli kun näitä palvelujärjestelmiä ollaan pitkään jo kehitetty. Ja mukana myös useista muista sosiaali- ja terveyspalvelun rakentajia kehittävissä työryhmissä ja näitä arvioissa. Sitten seuraavana aluepäällikkö Tapio Nieminen Espoon kaupungilta. Tervetuloa Tapio. Tapio vastaa nyt niin, että vammaisten työllistyvyyden minkä sektorin? Vastaan aikuisten sosiaalipalvelusta, alueellisesta sosiaalityöstä ja plus työllisyyspalveluista Espoossa. Joo, vastuujohtajana ja olet myös ollut sitten tässä Espinon koordinaatioryhmässä, joka Espoossa toimii, niin ollut siinä sitten mukana isona vaikuttajana. Sitten seuraavaksi asiantuntija Maria Rysti Espoon kaupungilta. Ja Maria Rysti on sitten yhdenlaisen yksiportaisen hoivajärjestelmän toi emo täällä mietinnössä sanon, niin emo täällä Espoon kaupungissa. Eli Espooseen
suunnitellaan elää- ja asumallia. Olet ollut paljon miettinyt tätä nimenomaan vanhuspalvelujen kehittämistä ja sitä työtä teet sitten täällä Espoossa joka päivä. Ja ollaan tehty sun kanssa sen myötä sitten yhteistyötä. Sitten pyydettäisiin lavalle myyntijohtaja Hanna Ashan Invalidiliiton asumispalvelut Oy. Ja Hanna on tosiaan Invalidiliiton asumispalvelut Oystä, joka tuossa viime syksynä se julkaistiin vai keväällä se selvitys, joka on nyt sitten mainostettu yhteiskunnallisena yrityksenä ja yhdenlaisena käytetty esimerkkinä. Eli tämmöistä järjestöpohjaisen yhteiskunnallisen yrityksen esimerkkinä ja toimit siellä sitten näissä tehtävissä. Teillä on osa myös sitten näihin hoivapalveluihin liittyvää toimintaa. Sitten meillä on vielä viimeinen paikka jäljellä ja siihen kutsumme toimitusjohtaja Päivi Valkoniemen Marko Oulusta. Ja Päivi on sitten tullut muutama vuosi sitten tuolla yritysmaailmasta. Hyppäys, olen joskus kuullut sun sanomaan, että hyppäys tuntemattomaan oli jossain mielessä, eli tulit Samaria-gruppiin työllistämisen ja sosiaalisen yrittäjyyden maailmaan. Ja olette sitten perustanut Nuorak Oyn, tai Nuorkin, joka on siis sosiaalinen yritys, ja sen lisäksi teillä on siellä Samariassa, siellä Porvoossa niin paljon työllistämistoimintaa ja tämän tyyppistä. Ja olette niin kuin, myös Samariana muodostaneet tänne hoiva-alalle sitten Oy-tyyppisiä yrityksiä järjestöpohjalta. Tervetuloa kaikki asiantuntijat. Meillä on myöskin yleisössä runsaasti asiantuntijoita. Ja yleisöasiantuntijat, osallistuja-asiantuntijat ovat työskennellyt siis näissä akvaarioissa tänään aamupäivällä ja iltapäivällä näiden 3 teeman alla, jota me tullaan nyt sitten käsittelemään teidän kanssanne. Yleisö ja osallistujat saavat siis edelleen osallistua ja toivotaan aktiivista osallistumista. Studiolaiset näkevät tekstiviestit tästä screeniltä helpoiten. Te yleisö ja osallistujat näette tekstiviestit täältä isolta screeniltä. Tallettakaa puhelimeen tuo puhelinnumero, niin voitte lähetellä erilaisia viestejä. Me yritetään tästä sitten poimia keskusteluun joitakin asioita, joita siellä esitätte siinä aikana, kun tässä tätä keskustelua käydään. Jos ette ole tyytyväisiä vastauksiin, haluatte esittää tarkempia kysymyksiä, haluatte esittää niitä vaatimuksia, joita myös akvaariossa esitettiin, niin tervetuloa niiden kanssa. Ja studioon osallistujat voivat myös itse, jos haluavat, poimia sieltä jonkun asian, johon haluaisivat tarttua. Mutta teidän ei ole pakko keskittyä näin moneen asiaan, mutta saa näin tehdä, jos haluaa. Ja sitten oli vielä teidän mikrofonista, eli teillä jokaisella on oma mikrofoni ja siinä pitää sitä nappia sitten käyttää. Ja sellaiset terveiset saamme tekniikalta henkilöstöltä, että ette voi puhua päällekkäin. Teidän pitää puhua yksitellen, eli jos jollain palaa punainen valo, niin älkää sitten painako nappia. Ja sitten toinen ohje, että vaikka varmaan ehkä vähän jännittää tämä, mitähän kaikkia kysymyksiä täältä nyt sitten tuleekaan, niin kädet ei saisi nyt sitten täristä sen mikrofonin kanssa. Eli kun puhuu, niin mahdollisimman rauhassa, koska hirveä rahina kuuluu sitten ja teidän puheen jälkeen. Okei, mutta eiköhän mennä Ellen asiaan. Joo.